tässä voimapaskaa. Ihin RHP 6 ja sitten oli aluksi oli toi, no tossa oli vielä 24 alakertakin. Sitten se jossain vaiheessa pienennettiin 2-litraseksi ja modattiin toi moottori uusiin puihin, mutta tuossa on B-ryhmän 8-venttiilisellä isoreikkannalla ja 24 alakerta. Ja Moposportti tuli tutuksi, kun kävi hakemaan seosputkiin ja suuttimiehen. Tuota kun ruuvattiin ja säädettiin. Vauxhall Cavalier, Sports Hatchback, metro-auton maahan tuoma. Vauxhall, joka nyt oli sama kuin Manta CC. Eli kompi kupeen. Sitten ruvettiin sitä muokkaamaan kutoskoneella, että piti tehdä pienois montsa siitä, mutta siinä oli yksi harminen projekti, mikä jäi sitten kesken muiden kiireiden takia. Niin tuossa tehdään justiin kutoskoneelle tuota tilaa tuohon tunneliin, että istuu moottori helposti ja hyvin sinne. Sitten kerättiin jo sovittelemaan Monsan kojettaulukin siihen kavennettuna. Ja siellähän se Monsan 3-litrainen kuutonen nyt lymyää. Sitten siihen muokattiin ne jalkatilaan tulevat putket, tai se lämmityslaitteen kotelo hoikemmaksi, niin sitten se säilyy ilmantulo sitten jalkatilaankin. Ja kaikki on vähän niin kuin alkuperäistä, vaikka kumminkin erilaista. Jos on tämän näköinen tunneli kutoskoneessa Saskunassa tai Mantassa, niin se on luultavasti sitten sutipajalta lähtenyt se auto sitten. Että näitä tuli tehtyä silloin aikanaan aika monta. No niin, ja Pami siellä komentaa. Meidän tallikoira. Mennääks jo? Liian pitkä työpäivä. Ihan selkeästi sitä mieltä. Joo, tossakin tallissa aluksi tehtiin Toyotia ja Mersuja ja Pakuja ja sitten loppujen lopuksi aika monta Opelia ennen kuin siirryttiin sitten sutiin hommiin muihin tiloihin. Ja siinä näkyy nyt se itse tehty elipohja. Sehän oli toi pahkura edessä Monsassa ja Senaattorissa. Ja no Manta ja Askonaan se piti sitten tehdä kokonaan se elipohja uudestaan. Koessovitus on tehty ja eipä sitä ruveta laittamaan moottoria paikoilleen, kun tunnelit maalattu sun muuta.
kulki paljon Helsingin yössä sillä turbokoneella, mutta tämä kutoskone homma, niin en tiedä mikä siinä oli, että menikö toi tekniikka sitten yhtäkkiä toiseen projektiin vai mikä, mitä siinä kävi, mutta tuosta autosta on tumma lasisarja, kuttilan tumma lasisarja vapaana ja takaluukku. Ja ovet on vielä, jos jotakuta kiinnostaa, niin oven ikkunatkin on karkastua tummaa lasia. Ja ne on vähän tummemmat kuin mitä tehtaan tekeleet. Että no niin, siellähän se on kojettaulukin jo istuu. Siitä on hanskalokeron kohdalta otettu siivu pois. Monsa on vähän leveämpi auto kuin toi Vauxhall. Taas on konehuone saanut vähän lisää osia paikoilleen.